Kuudes finaali, Isomäki ja Kanada-Malja talossa. Ottelupallo ässillä ja meininki sen mukainen. Momentum. Jääkiekkoilun sanakirjaan viime vuosina pesiytynyt sana, jonka kuvailuun voisi kirjoittaa pari riviä patapaintaisjoukkueen tilanteesta tämän ottelun alla. Kotiyleisö on porilaisille vähintäänkin se 6. pelaaja. Eikä ässät jätä momentumiaan käyttämättä. 54 sekuntia pelattu ja Michael Ryan yllättää Juha Metsolan luvattoman helposti. Ville Uustala ja Sean Heska syöttöpisteille. Tapparalle osuu 2 karmaisevaa virhettä ensimmäiseen 10-minuuttiseen ja ässät tylyttää. Kertaalleen urallaan SM-liigafinaalissa tappio kärsinyt Dan Clark pelaa pehmeästi ja patahajueena Daniel Brudin rankaisee armotta. Clarkin puoliviillainen pelaaminen maksaa maalin jo toisessa peräkkäisessä loppuottelussa. Tappara hillitsee kuitenkin innokkaimpien porilaisten juhlia pikaisella muistutuksella. 2-0 osumasta vierähtää vain 51 sekuntia, kun kavennusmaali on lyöty jo tauluun. Jarno Koskirannan syötössä on laatua ja Olli Palola niittää maalin kulmalta ylivoimaosuman ohi Antti Raanan. Koskirannalle 8 osuman jatkeeksi ensimmäinen syöttöpiste playoffseissa. Tapparan ykkössentterillä on toisessa erässä oiva mahdollisuus tintata sitten se 9. häkki pudotuspeli taipaleelleen. Teo Aalto passaa Koskirannan läpiajoon, mutta Ranta peittää mainiosti patjalla. Tilanteesta tuomitaan kuitenkin Uusitalolle koukkaamisesta jäähy. Tamperelaisten illan toinen ylivoima tuo mukanaan toisen YV-osuman. Edellinen tilanne toistaa siinä mielessä itseään, että Aalto laukoo ja Koskiranta iskee mailansa väliin. Tasatilanteesta suunnataan kohti 3. erää. Metsola kasasi itsensä mainiosti synkän alun jälkeen, mutta Tapparavahdin taivas pimenee kerta heitolaajassa 43 tasan. Finaalitappio vuosi sitten käsitellyt Jyri Marttinen kokeilee pikku nepillä ja kiekko leijailee ohi hölmistyneen Metsola. Tehtyä ei saa tekemättömäksi, mutta Metsola nollaa päänsä nopeasti. Ässät lisää höyryä johtomaalin jälkeen ja Tapparavahti venyy useaan komeaan torjuntaan. Ässät vastaan Koskiranta hengessä jatketaan. Pelin painopiste kääntyy välittömästi torjunnan jälkeen. Koskiranta ampuu ja tolppaa kilahtaa. Huikea finaalisarja huipentuu huikealla tavalla. Tappara ei anna mitään ilmaiseksi hakee lopussa tasoitusta 6 kenttäpelaajalla, mutta mikään ei enää estä patasydäntä sykkimästä. Tammikuun pelaajapalaverista alkanut ennennäkemätön voittokulku huipentuu draamankaaren mukaisesti hienommalla mahdollisella tavalla. Hässien kokoonpanossa pelasi tänään vain 2 pelaajaa, jotka ovat juhlineet aiemmin urallaan Suomen mestaruutta. Nyt on kaikilla aihetta juhlaan. Mestarivalmentaja Kari Kivi saavutti pelaajana 1 hopeaa ja 2 pronssia ja nyt on sitten hänenkin aika maistella sitä kirkkainta. Ihmemies Antti Ranta on puolestaan ensimmäinen pelaaja sitten Saku Koivun, joka valitaan sekä runkosarjan että pudotuspelien parhaaksi pelaajaksi. – 35 vuoden odotus päättyy ja ympyrä sulkeutuu. Porissa nähdään pala hienoa kiekkokulttuuria, kun Kanada-Maljan Ville Uustalolle ojentaa 13 vuoden tauon jälkeen Isomäen hallissa vieraileva mestarikapteeni Isomusta Veli-Pekka Ketola. Suomen mestarivuosimallia 2013. Porin Ässät.